No nyt se saisi. Syö täällä joka toinen päivä. Possua, nautaa, polarikauriita tai sitikalia. Joo, haluatko mennä tosta katsomaan? Naapuritarhassa käytävän toisella puolella näkyy tiikeri. Sitä ei tänään ruokita, koska sillä oli eilen ruokapäivä. Ja se on nyt tuolla katsoessa. Täällä sitten tosiaan on muitakin ruokintoja. Aamuruokarri. Yhdeltä on kanaliruokinta, joka keskellä ruokitaan kanalassa. Sitten on 30, eli puoli 2. Ollaan kotikennillä. Haluatko laittaa rahan tänne? Laiskelisen ruokinta. Ja Aina sen takia, katoi, jos tällaista syö. Tossa, näet sä tossa alhaalla. ja tosiaan, jos teillä on kysymyksiä, tulkaa vaan kysymään. No se täplänen. No sen takia se kaveri on kato katsomassa, että se nosti päällä. Hoida. Näkeekö tu Toivo tästä? Näetkö sä Toivo? Tästä näkee. Tuutko sä Petti kattoo? Jätä vauva nyt siihen, koska sut syliin. Tästä näkee. Näetkö se on tuolla? Tästä kun nosti näkee ton puun tältäkin puolella. Kato tuonne äidin osasta vai tuonne? Siellä, sillä on tommosia täpliä. Se syö, sillä on ruokahetki. Nami, nami. Näkyykö Iida? Näet sä Iidin siellä? Siinä on korkealla se on se sama. Se laitoin. Tässä toi.